Panssarivaunujen kehitys eteni toisessa maailmansodassa huimaa vauhtia. Jos katsotaan vaunua ihan sodan alusta ja ihan sodan lopusta, niiden välissä on valtava kuilu siinä, mihin ne kykenee taistelukentällä. Pahimmassa tapauksessa kävi niin, että kentällä kohdattiin joku vihollisen uusi ihmease, jollei omasta arsenaalista löytynyt tepsivää vastausta. Tai semmoista ei vaan ollut oikeilla joukoilla oikeissa määrin siihen aikaan. No tiedustelu ja vakoilu oli avainasemassa siinä, että tälleen nolosti ei päässyt käymään. Saatiin tietää vihollisen uusista tankeista jo ennen kuin ne kohdattiin, kun niitä vasta suunniteltiin, ja voitiin suunnitella torjuntakeino niille. Maaliskuussa 1941 Neuvostoliitossa säikähdettiin. Oli tullut tiedusteluraportti, jossa oli 3 suunnitteilla olevan saksalaisen tankin speksit. 36 tonnin vaunu 75 millin tykillä, 45 tonnin vaunu 75 millin tykillä ja 90 tonnin superraskas vaunu 105 millin tykillä. Ensimmäiset 2 oli todennäköisesti Henschelin suunnitelmia raskaalle vaunulle, joista kumpikaan ei koskaan päässyt sarjatuotantoon. Mutta niiden kanssa samassa sarjassa myöhemmin tuli se prototyyppi, josta tuli Tiger 1 runko. Eli voi ajatella, että ne oli jotain Tiger 1 esiasteita tai jotain sinne päin. Ja sitten se 3. ja viimeinen saattoi tai ei saattanut olla Panzer 7 Löwe, joka ei koskaan päässyt piirustuksia pidemmälle. No Neuvostoliiton suunnittelutoimistoissa etittiin paniikissa vastausta näihin suunnitelmissa oleviin saksalaisiin aseisiin. Siinä vaiheessa sotaa Neuvostoliitolla oli tuotannossa jo raskaat KV-1 ja KV-2-tankit. Ja sarjassa seuraavana KV-3 oli jo saatu pirtopöydältä ja oli menossa tuotantoon keväällä 1941. Tämä KV-3 mietittiin uusiksi vastauksena tähän tiedusteluraporttiin. Palattiin takaisin tuotannossa sinne vaiheeseen, missä valitaan, että mistä prototyypistä pohjustetaan sarjatuotantoversio. Ja valittiin raskaampi prototyyppi, jolla oli 120 milliä etupanssaria ja siihen sitten löydettiin 107 millin pitkäputkinen tykki pääaseeksi. No, sitten mietittiin, että tämä vaihdos ehkä viivästyttää tuotannon alkamista vaan joitakin kuukausia. Aika optimistinen arvio. Ja päätettiin, että KV-3 näillä muutoksilla menee tuotantoon elokuussa 1941. Jälkiviisenä tiedetään, että se ei koskaan päässyt sarjatuotantoon. No, kuitenkin siinä vaiheessa, siinä välissä Neuvostoliiton suunnittelutoimistoissa voitiin henkästä helpotuksesta. Oltiin ainakin paperilla samalla viivalla saksalaisten suunnitelmien kanssa. Mutta riittääkö se, että on samalla viivalla? Onko se tarpeeksi? Ei todellakaan. Se pitää ylittää. Pitää tehdä vielä raskaampi tankki. Semmoinen, mitä saksalaiset ei ole nähnytkään. KV-4 tulisi 130 milliä etupanssaria. Yhä se sama 107 millin tykki ja painoa sillä olisi 90 tonnia. Sama kuin se raskain tankki, missä saatiin tietää siinä tiedusteluraportissa. Sitten KV-5, siinä olisi 180 milliä etupanssaria. No näistä maalaajavoista sitten piirrettiin vaikka minkälaisia versioita, kumpikaan ei koskaan päässyt sarjatuotantoon. Ja sitten tietenkin saksalaiset piirteli vaikka minkälaisia todellisuuden tajusta karanneita tuomiopäivän koneita vielä siinäkin vaiheessa, kun maa oli puolustuskannalla ja resursseista kuten ammuksista, polttoaineesta, panssariteräksestä, kaikesta mitä tankki vaatii, oli pulaa. Tässä voi miettiä, että siinä kaiken keskellä Neuvostoliitto ja Saksa tuli kilpaileeksi siitä, että kummalla oli paperilla tehokkaampi tankki, jolla oli raskaampi aseistus ja paksumpi panssari. Mikä on jälkiviisaana aika huvittava ajatus. Näin jälkiviisaana se oli myös hyvä asia, koska kaikki ne resurssit, se aika, raha ja vaiva, mikä meni näiden olemattomien tankkien piirtelyyn ja prototyyppaamiseen,
sen lopputuloksena olisi myös voinut olla muutama Panzer 4 lisää Normandian ja Berliinin välissä, tai muutama T-34 lisää Karjalan kannaksella. Ja se on ihan hyvä asia, että nämä resurssit hukattiin teknisellä ylivoimaisuudella rehvasteluun. Sen sijaan, että niillä olisi vaan tehty niitä jo hyväksi todettuja tankkeja muutama kappale lisää. Koska kuka nyt olisi halunnut nähdä Saksan voittavan?